Tää taas Agar I on parissa. Ja ei siinä muuta kuin pelataan. Noin. Sitten tossa toi FF on ihan jees. Ja pelaamaan sitten. Tää on mun mielestä ärsyttävää, kun mä en oo mikään kovin hyvä pelaamaan, niin tos kestää älyttömän kauan, kun se tää ei kestää älyttömän kauan, kun tää on älyttömän nopea. Se siitä, mä haluaisin sen, ton noin hyvä. Mä haluan tosta, jos se on noin hyvä sama, en mä saa sitä. Taas toi. Ja toi, ja toi, ja toi. Ja toi. Ja toi. Ja toi. Ja noi, tosta noi ja toi. Hei, sut mä haluun. Noin. Noin. Noin, noin. Toi kasvatti hiukan. Hiukan bugas. Meinasin joutua ton suuhun. Onneksi ei joutunut. Joo. Mikä polska toikin on? No, mitäköhän tähän videolla jos puhuu? En tiedä. Pian pois, en halua tulla syödyksi. Ei! Yritän uudelleen. No niin. Miten mä voin olla noin huono? Miten? Yritän vielä kerran. No, miksi mä tota yritin, kun selvästikin No yritän vielä kerran, koska ei kestänyt niin kauan. Mä oon ihan älyttömän huono pelaamaan koneella. On hyvä pelaa pelikonsoleilla, mutta en koneella. Voisi ehkä tehdä videon tuolla peikalla kyllä. Semmonen on, niin miksi sen tekis? Ehkä vois tehdä. Kokeillaanpa kumpi olisi. En halua enää. Haluan pois. Haluan pois. Nyt. Olen surkea pelaaja. Yritän vielä. No niin. Olisiko tässä nyt tullut? Mä en halua tohon, mutta haluaisin ton pikku keilapallo. Tai biljardipallo jutun. Tuo Estoni olisi kiva. Se on joku virolainen varmaan. Haluan syödä sut. Se voi. En jaksa. Ihan pois. Hiiri ihan tonne, niin kyllä menee toivottavasti hiukan nopeasti. Siellä se ei. Ota tavoitteeksi, että päästään edes 100:selle. Ei näin. Kaikki on mun perässä. Ja mulla on 72 massaa. Niin, todellakin menee hyvin. Näin. Se menee vaikka tohon. Ei ehkä ihan tonne.
No niin, no niin. Siitä käännä se. Vap, ei sinne. Nyt on satkuu täynnä. Mikä se raja on? Vai pikkupallo? No. Lopetetaan tää. Ei tästä tuu